No niin, pojat, tulkaa mennään ja sinä sitten tytönä pidät huolta meidän talosta, ettei tänne pääse varkaita ja kaiken maailman hölmöjä eläimiä, jota me emme tarvitse. Sä oot aina mun suosikki teistä kaikista, kyllä juopoista. Oisit vähän musta nyt huulille, tai minun pyllyyni. Älä suutele muita, lähdetään. Mä menen nyt kaivamaan sitä rahaa tuonne kaivoksille. Voi voi. Mitä helvettiä? Mä menen tuonne kaivoksille. Kattivan. Mä kännis. Hei. Päästätkö ketään? Et ketään. Totele. Mä kusetin sille yhdelle. Sä oot oikeesti mun suosikki kaikista. Oi vittu, on ollut täällä vuosia matkalla, vaikka tuntuu vittu kahdet päivät, mut kaat mä siellä perille. Oi lapsonen, epä yksin täällä mökissä. Niin, mut kuka sä oot? Olen vain täällä asuvien lasten näiti, mietäinen laajan. Mitä vittu? Tuu sisälle! Ai, sydän parkani pettää. Aata sisään. Tuu sisälle. Äkkiä. Ha ha ha!